kyllä mulla on, ja se on hyvin lähellä oleva, mua monella tavalla hyvin lähellä oleva opettaja. Se on mun setä, hän on mun setä Jaakko Sukula, hän oli mun alakoulun rehtori. Ja hänen, ilman hänen myötävaikutusta, niin tuskin istuisin tässä teidän haastateltavana, tai tuskin olisin se Jyrki Sukula, jonka te tunnette. Sedän myötävaikutus siihen, mitä mä oon tänä päivänä, oli merkittävä ihan alusta saakka, kun mä menin kouluun, alakouluun. Niin mä olen aika vilkas ja villi ja energinen ja aikaansaava. Ja setä osasi jollain ihmeen keinolla saattaa sen energian jokseenkin oikeaan suuntaan. Välillä paremmin ja välillä huonommin, mutta Kekkosen ajan lapsella mä oon selkeästi tämmönen keppi ja porkkana lapsi ollut. Eli oikeassa suhteessa nuhteita ja tällaista ohjausta ja sitten porkkanalla. Eli esimerkiksi vaikka joulunäytelmän Seitsemän veljeksen Juhanina, niin jotenkin se niin kuin muuhun toimi se homma tosi hyvin, että vaikka välillä joutui vähän kärsimään, niin välillä sitten sai jotain palkintoja ja se oli ja myöhemmin sitten niin Jaskan karisma teki muuhun niin kuin vaikutuksen. Se niin kuin pelkkä läsnäolo, sellainen niin kuin oikeanlainen lempeä katse, oikea huumori. Ja me tehtiin yhdessä keikkaa, hän oli mun säästäjänä kitaralla, kun mä lauloin Erkki Liikasen Jokkan tiitä. Ja mä luulen, että siinä on niin kuin paljon tällaisia makeita juttuja, jotka muu on vaikuttanut koko elämän. Ja mä oon itse asiassa nyt vanhempana vasta sen tajunnut, että sehän olikin Jaska, joka ne asiat niin kuin musta sai esille.